Laitapa tappaa. Ammuin vahingossa. Haittaaks? Vitsi, ei se haittaa. Se ei oo edes hauska. Mikä? Jani Petteri. Oli se aluksi hauska, mutta ei se kyllä enää näkyy. Niin. Homo. Se on vähän nyt sama vähän niinku se munamies oli. Joo, tänään se sanoi jonkun jutun, minkähän se sano? Ahai, homo pappi. Niin. Siis sanoikin. En mä muista sitä. Siitä tuli joku anaali vaan. Onko jonkun penaali. Anni. Annin penaali. Waha! Mitä se Lostin miehistö siellä vuorolla tekee? Topi. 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 Tulkaa tänne oikealle puolelle rinnettä, mennään tappaa sen Lostin miehistö. Topi. Missä on Lostin miehistö? Topi. Topi. Hei! Missä on Lostin miehistö? Jari, minun luokset. Tule. Ei, siitä pääse. Kipi. Pääsee. Kipi. Tapi. Kipi. Tapi. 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 Nyt vittu lähetään nappaa se Lostin porukka. Tapi. Jari, tuu käymään minun luon. Jari. Jari. Eri. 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 Tamp, tässä. Sinun takan. Ja mä laitoin sen rallipointiosi. Häh? Laitoin sen rallipointiosi. Aija. Ei, tuossa on ne on. Tapi. Missä? Tuossa on ihan lähellä. Tuolla. Ampukaa, minä mä heittän ranaattia. Ampukaa. Tulittakaa niin perkeleesti. Tän osuuman. Ampukaa lissaa, mun kohta ranaattia täysillä. Vielä. Tuolla kauan. Ampukaa. Nyt lentää. Mällit. Sinne lens mällit. Lisää mälliä. Perkele. Paatana homot. Loppuu se mälli. Vielä lisää. Minkä näköisiä meidän pitää ampua? No niitä vihollisen näköisiä. Onko ne rattipäät? Ei kai. Saatana tänne kuoli kusipä. Eikö? No niin ja vielä, tulkaa minun luokse, jatketaan hyökkäys. Siellä on... Jori, ammutaan. Siinä enempänä on kaksi vielä. Minua ammutaan. Taitteko tää sen Lostin miehityksen sieltä? Minua ammutaan. Topi, koetapa ampua sillä tarkkuuskiväärillä nyt niitä homoja. Vielä mistä ne ampuu? Ei tii. Kuoliko se ampu kokonaan? Joo, mä respaan rallypointille. Nyt kuule mennään. Nyt mennään niin lujaa, että oksat katkii. Katkia. Jaa. Siitä on tullut hauska. Niin on, sekin piti... Se on parantunut. Onko ne kaikki paitsi ne... Se on vittu chaska. Onko se tippu? Se tippu. Taaska. Tulee kauheita kurra. Joo, sinne vain päälle, saatana, kun... Mistä? Mistä suunnasta? Tarja tuli päälle vaan kaikille jätkät. Topi, mistä ne on tulossa? Hei, Topi ampuu tuolta toiselta puolta rinteestä. Ja muutkin. Toiselta puolta, vasemman puolen ampuu rinteestä. Kumpi on vasen? Tuolla mäen päältä, näettekö sitä? Näetkö siellä? Tuolla menee ajoneuvo. En näe ees kiikarin. Minä kato minun persettä. Kivi. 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 Tuolla se on, saatana. Ville, onks mun vierellä vai Joriko siinä? Jori. Missä päin? Katoppa nyt mihin mä alan ampun juova. Ei mulla saatana on mulla juova. Tuolla näetkö?
Siinä makaa semmonen tyyppi. Nyt liikkuu. Näet. Miekin näen. Hyvä. Topi, näetkö mihin se mä ammutaan juovaan? Ammu sieltä se tyyppi. Se meni selälle ainakin. Tuonne päin, tuonne päin. Näetkö mihin ammutaan juovaan? Ei siellä näy enää sitä vihollista, se ehkä kuoli. Siellä on toinenkin vihollinen vissiin. Tai onko se oma? Onko siellä omia yhtään? On siellä yksi, mutta se on alempana siinä rinteessä. Onko tuo oma tossa, joka on? On, se on selimmeihin päin se oma. Joo. Siinä alemmalla kivellä. No niin, nostaa tästä paskalle ja ylöspäin, niin lähdetään. Tibi, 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 tibi. Olisi hyvä tietää, minkä etäisyyden viivoja noissa on tuossa kiikarissa nuo. Random. Ei kyllä, no 100 metrin välillä. Kaalahalla on 600 metriä. Mikä se on se ensimmäinen?